Moikka moi! Tällä videolla katsomme, kuinka e-tuntiohjelmalla luodaan uusi asiakas ja uusi kohde. Nyt kun olemme kirjautuneet sisään e-tuntiohjelmaan, niin valitsemme täältä päävalikosta asiakkaiden hallinta ja asiakkaat. Näin meille aukeaa tämä asiakkaiden päänäkymä. Ja kun haluamme luoda uuden asiakkaan, niin klikkaamme täältä plussamerkistä lisää asiakas. Ja näin pääsemme sitten luomaan uuden asiakkaan. Aloitetaan uuden asiakkaan tietojen lisääminen täältä vasemmanpuolisesta sarakkeesta. Asiakkaan tiedot. Ja ensimmäisenä asiakasnumero. E-tuntiohjelma ehdottaa automaattisesti seuraavaa vapaana olevaa asiakasnumeroa. Halutessasi voit myös muokata sitä tästä. Tämän jälkeen voit valita asiakkaan tyypin, eli yritys vai yksityishenkilö. Ja huomaathan, että kun vaihdat tätä, niin tämä käyttöliittymä hiukan muuttuu. Yrityksen nimi. Tämän jälkeen voit lisätä Y-tunnuksen, yhteyshenkilön, sähköpostiosoitteen, aktiivisuustilan ja myyjän, mikäli haluatte trackata ja seurata sitä, miten kukin myyjä on saanut aikaan asiakkuuksia ja tätä kautta sitten liikevaihtoa. Ja sitten voimme valita myös asiakkaalle asiakasryhmän. Ja sitten täällä keskisarakkeessa lisätään asiakkaan laskutusosoite. Näin, postinumero ja postitoimipaikka. Puhelin. Ja mikäli sitten käyntiosoite on eri, niin tästä voidaan vielä klikata siihen tiedot. Ja sitten täällä oikeanpuolimmaisessa sarakkeessa laskutuksen tiedot. Ja tässä kohtaa on hyvä laittaa nämä tiedot kuntoon, koska ne menevät sitten automaattisesti tänne laskutuksen hallintaan. Voit valita täältä laskutuskanavan, posti, verkkolasku, sähköposti, sähköpostilaskun osoite, kirjeluokan, muistutuslasku automaattisesti, yrityksen OVT-tunnuksen, verkkolaskuosoite, operaattorin välittäjän tunnus, viivästyskorko, maksuehto, alviryhmä ja hinnoittelutyyppi. Ja näin kun tässä tapauksessa valitsin tuntihinnan ja laitan tähän 35, niin se sitten laskee minulle automaattisesti tänne alvillisen tuntihinnan. Ja kun kaikki asiakkaan tiedot on lisätty, niin tämän jälkeen klikataan luo. Ja näin sitten meille aukeaa uusi kohde. Eli jokaisella asiakkaalla on siis automaattisesti ainakin se yksi kohde, ja näitä kohteita voi sitten luoda tarvittaessa lukemattoman määrän jokaiselle asiakkaalle. Ja asiakas, yritys AB ja kohteen yhteyshenkilön nimi, osoite, postinumero, postitoimipaikka, sähköposti, puhelin, toimipaikka. Ja mikäli sitten tällä kohteella olisi erilainen laskutushinta kuin tällä asiakkaalla yleensä, niin tässä voidaan sitten vielä määrittää juuri tälle kohteelle se oikea hinta. Ja mikäli sitten teidän yrityksellänne on käytössä nämä tagit, niin tähän voidaan lisätä tämän kohteen tagin koodi ja sen jälkeen GPS-sijainti, työnimike, tässä tapauksessa yrityssiivous, aktiivinen kyllä. Ja sitten avain, voidaan määritellä avaimelle koodi, näin. Ja missä avain on? Onko se sitten asiakkaalla, toimistossa vai työntekijällä? Ja mikäli se on sitten työntekijällä, niin voidaan vielä määritellä, että kenellä työntekijällä se on. Näin. Ja sitten toimialue. Ryhmiä voimme tästä sitten muuttaa. Ja sitten kuinka paljon tämä kohde tarvitsee työntekijöitä. Tässä tapauksessa laitan, että 1 henkilön. Ja arvioitu kohteen kesto 2 tuntia. Näiden jälkeen täällä oikeassa sarakkeessa meillä on erilaisia tekstikenttejä, mihin me voimme sitten lisätä lisätietoa tästä kohteesta. Esimerkiksi aikatauluun joka viikko maanantaisin. Sitten voisimme lisätä tähän hinnoittelutietoa.
Mutta erityisen tärkeä on tämä tietoa mobiilisovellukseen. Tämä tieto kulkeutuu automaattisesti työntekijälle työvuorosuunnittelun kautta sinne mobiilisovellukseen. Esimerkiksi tähän voisi olla hyvä laittaa ovikoodi tai sitten, että huoneessa tuossa koira tai mitä tahansa muuta oleellista tietoa työntekijälle. Ja sitten kun kaikki tarpeellinen tieto on lisätty, niin klikataan täältä, että luo. Ja näin me sitten onnistuneesti luotiin uusi kohde. Ja tämän jälkeen sitten voimme tarkastella asiakkaan tietoja täällä asiakkaat-välilehdellä, eli tänne ilmestyi yritys AP, ja sitten kohteen tietoja täällä kohteet-välilehdellä. Ja tästä pääsisimme sitten tarvittaessa muokkaamaan tietoja saman tien. Ja nyt tämä uusi asiakas on valmis työvuorojen suunnitteluun ja kohteelle voitaisiin määritellä työntekijät.